4, 3, 2, 1. Hana. Ota vaan oma aikasi. 401. Ja sitten mennään täysiä. Vasen helppo. 220. Anna mennä. Menee. Oikee loiva. Ja vasen täys miinus pirun pitkä. Jatkuu. Helppo. Pikkusumppu alas. 91. Vasen M pitkä. 1. Oikee K. Aukee sairaan pitkä. 351. Hyvät vauhit ja veto. Sinne vaan. Joo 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 joo. Yritin pieleen, ettei toi perää karkoista. 351. Oikee täys. 141 vasemmalle. Ja huomiolla vasen loiva. Jatkuu 3. Vasen M. Hyvä. Ja oikee vasen eri 1. Oikee loiva 8. Vasen K. Ja oikee helppo ylös. Jatkuu päältä. Oikee loiva 8. Oikee eri hanaa. 290. Sinne vaan veto. Joo joo. Pikkunyppy 7. Lyhyt oikee loiva 2. Pikkunyppy vasen eri. Pirun pitkä. Mä en vaan syvään vielä. Ja sinne tosta vähän neppo. 7. Nyppy vasen täys. Hyppää 100. Mene, mene, mene! Perkele! Perkele. Pikkunyppy oikee eri. Pitkä aukee. 4. Vasen loiva aukee pitkä. Menee! 120 ja pikkunyppy vasen M pidä ja oikee M pitkä. Pidä ja oikee M pitkä. 131. Oikee helppo. 220. Risteys oikee tiukka. Jatkuu. Lyhyt, oikee loiva ja vasen helppo 2. Pikkunyppy 5. Oikee eri yli lopussa. Ja pikkunyppy vasen loiva 7. Lyhyt vasen eri jatkuu 5. Nyppy vasen K pitkä. Jarru 3. Oikee nopea pitkä hämää. 71. Nopee pitkä hämää. 71. Vasen plus. 61. Risteys vasen K. Jatkuu 4. Vasen eri aukee. Pitkä. Mene, mene vaan. 8. Lyhyt vasen jarru 2 oikee tiukka ylös. Miten jäätä ajas? Hiljaa. Joo. Ja pikkunyppy vasen helppo jatkuu. Pikkunyppy 1 vasen nopee tulee siitä. Ja oikee plus. 2. Risteys vasen nopee. Sieltä risteys vasen nopee. Ja pikkunyppy 100. Veto. Oikee plus 3. Maali vasen K. Vasen K tulee siitä. Jatkuu 3. Vasen plus. Tartutaanpa ahdassa alas. Ei ihan asunut tossa. Mä jäin haaveille. Ei perkele. Hei, parempi. Siihen stopille.